No, minä yleensä pyörittelen ideoita hyvin pitkä, että mulla on paksu skissivihko, jossa on läjä erinäisiä skissejä, joista mä yleensä käyn kaivamassa sopivimman, mihinkin tarpeeseen se ikinä tuleekaan. Että tällä kertaa oli kilpailu ja musta tämä just tämmöinen lepotuoli oli kaikkein sopivin tähän tarkoitukseen. No, minä tarkoituksella suunnittelin tämän tuotteen ja yritin ajatella, mitä isku pystyy valmistamaan tai mikä on kaikki luontevinta. Suunnittelin sen Grada-vanerunkoa käyttäen, johon saisi helposti sitten hyvinkin orgaanista muotoa päälle tyynyllä. Minä olin juuri vierailu iskulle ja isku oli investoinut uuteen Grada-linjaan. Tämä tuntui kaikkein luontevimmalta tähän tarkoitukseen. No, alun perin ajattelin, että tämä sopisi kaikkein parhaiten kotiin, mutta sitten kun mä aloin katselemaan sitä, niin se itse asiassa käy myös julkitiloihin paljon mainiosti. Oli onnellinen sattuma, että isohalli, koska sen Suomi 100 kilpailu, mikä olisi kaikkein paras antaa suomalaisen, on isohalli. Tämä tuote tehdään pääosin melkein kokonaan Suomessa, kangasta lukuun ottamatta, suomalaisista materiaaleista. Minusta on tosi hienoa, että tämmöinen kilpailu järjestettiin juuri Suomen 100-vuotissynttereiksi. Hyvin sopiva tapa juhlistaa Suomen 100-vuotista taivalta järjestämällä tämmöinen kilpailu. No, se on tavallaan kunniakysymys suomalaiselle huonekaluteollisuudelle, että tämmöinen ylipäätään nykyään on vielä mahdollista. Että suurin osa tuotannosta on jo ulkoistettu ulkomaille, mutta isku edelleen tekee pitkälti kaiken itse Suomessa.